Vapon ja Jatskutin kokkikoulu. Parapapappa, papparara. Tämän päivän annoksena me leivotaan pizza. Jee! Ensimmäisenä me tarvitaan yksi taikina. Ja pelaa taikina. Okei? Wow. Sitten me muotoillaan taikina pizzan muotoiseksi. Sitten me haetaan pari tomaattia ja laitetaan ne blenderiin. Sitten me haetaan soppakauha. Me otetaan tuolta noin vähän soppakauhaa. Me laitetaan joka ikisen pizzan päälle vähän. Sitten laittakaa pizzalle päälle mitä haluatte. No okei, no niin lapset. Laittakaa pizzanne tai tällaiselle itse tarjottimella. Laittakaa tarjotin uuniin. Laittakaa uuni päälle. Odottakaa vaikka 3 sekuntia. Okei, no niin. Nyt pizzasi on valmis. Okei, teidän pizza pitäisi näyttää tältä. Mä joudun tekemään lisää odotuksia. Vapon ja Jatskutin kokkikoulu. Parapapappa, papparara.